pidän nuorista erittäin paljon ja nuoret osaa hyvin käyttäytyä ja sääntöjä pitää. Tietysti on välillä pieniä poikkeuksia ja unohuksia, mutta niistä muistutellaan helposti ja se muistuu nopeasti säännöksiä. Mikähän tuossa siellä on? Keittiössä. No ruokaahan siellä voi tehdä. Mitä kaikkea ruokaa? Ai miten vaan erilaisia, kuule, välipaloja ja pitsoja yleensä nuoret siellä uunissa paistelee. Ja hyvin paljon tehdään pullaa ja sämpylää ja ihan laajasta laittaa, mitä nyt nuorille. Ja just oli hiihtolomalla oli tämmöinen teemaviikko, missä oli italialainen ruoka ja englantilaista ruokaa. Ja ihan laajasta laittaa, miten ideoita tulee vaan. Mitä hyviä puolia popolla olemisessa on? No, totta kai nuoret ja että pääsee olemaan osa sitä nuorten elämää ja auttamaan ehkä ongelmatilanteessa. Onko popolla mitään parannettavaa? No, viime aikoina on noussut semmoinen esille nuorten aloitteesta, että esimerkiksi viikonloppu aukioloja pitäisi olla. Tämä ollaan vaan arkisin auki, että siinä nyt ainakin olisi parannettava. Mä käyn nuokalla sen takia, että mä oon töissä seurakunnassa. Rantakylän seurakunnassa vieressä ja me mietittiin, että missä me voitaisiin tavata nuoria. Ja meidän nuorisopapin kanssa me tuumattiin, että tämä nuorisotalo olisi aika hyvä paikka, kun täällä käy niin paljon nuoria. Thank you.